Tervetuloa kaikille katsojille ja ei mitään hätää, nimittäin tää video on just sitä, mitä otsikkoa pikkukuva antoi olettaa. Tää on Pokemon Go-video. Tää video on siis mun ensimmäiset kokemukset Gen 2 Pokemon Go:ssa. Mä kysyin teiltä yhdellä videolla, että haluatteko tämän nähdä, ja moni sanoi, että haluaa. Mä kysyin sitä teitä mun katsojilta sen takia, että mulla on ollut ihan hullu kiire Tubetourin ja Tokiopojat-sarjan kanssa, että mä en oo vaan yksinkertaisesti ennen tätä päivää saanut editoitua tätä kasaan. Ihan rehellisesti sanottuna meinasin jo jättää tämän videon kokonaan tekemättä, mutta mun mielestä se on niin hauskaa materiaalia, ja tässä tuli tosi hyvä video, että mä halusin tämän loppuun asti kumminkin teille tehdä. Mä halusin vaan selittää teille tähän alkuun, että minkä takia tämä video tulee näin myöhässä, mutta tässä se on, olkaa hyvät. Siis musta tuntuu, että mä saan koko ajan uusia Pokemoneja. Ihan niinku jatkuvasti. Eikä vaan tunnu, vaan niitä oikeesti myös tulee koko ajan. Tää on mun ensimmäinen Sneasel ja vielä tosi hyvällä CP:llä. 80 upouutta napattavaa Pokemonin johtoregionista on nyt julkaistu. Ja ne Pokemonit on nyt täällä jossain ympäriinsä tätä maailmaa. Nykyään jos sä nappaat Pokemonin ensimmäisellä heitolla, niin sä saat 50 expaa siitä. Siis mä tuun oikeesti tarvimaan palloja. Terveys kaikille katsojille, jotka videota siellä katselee, ja tervetuloa seuraamaan mun uutta Pokemon Go-seikkailua. Mä oon pelkästään tänä aamuna ja viime yönä, kyllä viime yönä, napannut ihan sikamonta uutta Pokemonia ja näitä on ihan joka puolella ja niitä tulee koko ajan lisää. Come on. Kello on yksi yöllä ja mä oon jo perjantain puolella ja mä ajattelin tsekkaa Pokemon Go:n. Ja tässä on ensimmäinen Pokemon, minkä mä nappaan. Uutta geniä. Mä en pitkään aikaan ollut näin innoissani siitä, että mun nirpailista on täynnä siluetteja ja niin paljon napattavaa on taas tuolla. Mä halusin vaan lähteä sinne, mutta mun on pakko mennä nukkumaan, koska huomenna alkaa Tubetour. Siis mä oon niin haipeissa, mä maltan tuskin odottaa, että mä pääsen pelaamaan tätä kunnolla. Tiedättekö, kun mä pelkästään näin siinä kartalla ton Gen 2 Pokemonin, niin mulle tuli semmoinen lämmin fiilis ja tuntui sille, kun näkisi jonkun vanhan kaverin uudestaan. Nimittäin mä oon pelannut Game Boy Colorilla Pokemon Silveria tosi paljon. Missään nimessä mä mennä silti muistaa kaikkia noita nimiä oikein. Jos et ole muuten nähnyt mun edellistä Pokemon Go-videota, niin käy katsomassa se, koska siinä on info siitä, että mitä on tapahtunut tässä välillä, jos sä nyt tuut takas tän pelin pariin, niin kuin mä uskon, että monet tulee. Tää päivitys toi kasan kaikkea muuta myös mukana. Ihan ensimmäiseksi mainittakoon se, että hahmolle tuli lisää kustomointimahdollisuuksia. Täällä on kaikenlaisia uusia aksessoreja ja muita. Värejä huppareihin jieneen. Tällaisten essentiaalisten juttujen lisäksi tänne on tullut myös uusia marjoja kaksi kappaletta. Pinapberry ja Nanab. Pinapin mä itelleni jo sain. Kun sä nappaat Pokemonin ja annat sille tän Pinapberryn, niin se droppaa enemmän kändyjä. Ja kun sä annat Pokemonille tän Nanabberryn, niin se hidastaa sen Pokemonin liikkeitä. Siihen itse battle-systeemiinkin on tullut jonkinlaisia muutoksia. Ja mä en oikeastaan tiedä, että miten ne toimii tässä vaiheessa. Mutta todennäköisesti ne liikkuu enemmän ehkä sivuille ja taaksepäin ja hyppii. Tällaisia juttuja on tullut lisää. Puhun siis nytten napattavista Pokemoneista. Muita mainittavia päivityksiä on se, että sun Pokemonilla on nyt gender, eli siis sukupuoli. Kun sä nappaat Pokemonin, niin sen sukupuoli näkyy tuossa oikealla puolella. Ja nykyään, jos sä nappaat evoluution läpikäyneen Pokemonin, esimerkiksi vaikka Golbatin, niin sä saat extra tsupat kändejä siinä vaiheessa. Uusien Pokemonien myötä tuli myös uusia evolvauksia, ja tähän tarvii tämmösen special itemin, millä sä saat sen kehitettyä. Näitä niin sanottuja evoluutio-itemeitä on muutama erilainen. Näitä ja niitä marjoja saa Pokestopeista. Kaikenlaisia uusia musiikkeja ja minor fixejä tähän peliin on tullut, mutta ne nyt ei ole niin oleellisia. Tällä pääsee hyvin alkuun. Vaikka kuinka haluaisikin, niin tänään mä pääsen seikkailemaan vielä täällä Helsingissä, vaan mä lähden Jyväskylään, koska tänään alkaa Tubetour. Musta tuntuu, että tässä tulee Poketour. Hirvee läjä kaikkia Pokemoneja. Mä lähden nappaan näitä, vaikka pitäisi ehkä hakea jotain ruokaa. Mulla on nyt Heinolla ABC, eli siellä on nähtävästi 4 kappaletta Pokemoneja, mitä mulla jo on. Ja sitten tässä on ihan uusi Mukrow. Tässä on muuten kanssa muuttunut tää systeemi, eli enää ei tarvi avata mitään itemipaikkaa, vaan tässä sä pystyt vaihtamaan sen marjan, ja tästä sä voit vaihtaa sen pallon. Se on muuttunut ja mun mielestä on paljon kätevämpi nyt. Varmasti monet muistaa tän EV:n nimeämiskika, millä sai siis evolvattua EV:stä just sen, minkä halus. Nyt näitä EV:n evoluutioita tuli 2 lisää, ja niille on myös omat lempinimet, millä ne itselleen saa. Eli siis nämä uudet evoluutiot on nimeltään Espeon ja Umbreon. Ja kun sä laitat tähän lempinimeksi Sakura, niin tästä pitäisi tulla Espeon. Jos tähän nimeksi laittaisi Tamao, niin silloin siitä tulisi Umbreon. Mut tällä kertaa me tehdään Espeon. Mä oon ymmärtänyt, että tää pitää paikkansa, mutta pakkaan se itekin testaa. Kyllä, Espeon sieltä tuli. 1800 CP:nä. Ihan kova. Pitää vielä jossain vaiheessa hommaa se toinenkin, mutta nyt mä en sitä vielä hommaa. Mä haluan jonkun paremman EV:n. Nyt on aika jättää Heinola ABC taakse ja jatkaa matkaa Jyväskylän suunnalle, jossa jatkuu varmaan Pokemoninkin pelailu, mutta Tubetour odottaa. Pokemon omakseni saan. Me yhdessä voitetaan, Pokemon, oot mun ystäväni.
Oletta Iina vierellä. Käytiin puhumassa radiossa vähän tosta Jyväskylän Tubetor-setistä. Ja siinä ulkopuolella oli joku 3 lurea. Ja mä huomasin sen, että ylipäätään ympäri tätä kaupunkia alkanut tulee lureja enemmän. Ihmiset alkaa heräilemaan tähän peliin jälleen selkeästi. Tää karkas siellä Heinola ABC:llä, mutta nyt mä otan sen kiinni. Näitä marjoja tulee selkeästi ihan yhtä paljon kuin raspberryjäkin, eli niitä on turha säästää ainakaan. Toki hyvä säästää siltä varalta, että jos niitä oikeasti tarvii joissain tilanteissa, eikä vaan käyttää miten sattuu, mutta siis yleisesti kyllä niitä tulee. Ja mä oon itse asiassa nyt huomannut sen, että nämä hieman liikkuu eri tavalla nämä Pokemonit tässä. Ne saattaa hyppää sivulle. Esimerkiksi Tsubatkin teki sellaista, että se väli meni tänne heilumaan, ja sitten se meni tonne heilumaan ja tonne ja tällaista. Et jotain tämmöistä pientä muutosta tuossa on selkeästi tapahtunut. Tässä on Pokemonit, mitä mä oon napannut tähän mennessä tästä uudesta genistä. Ja näitä tulee oikeasti tosi kovaa tahtia. Tässä alkaa myös näkyy ne, että mitkä on niinku yleisimpiä. Esimerkiksi Woopereita näkyy tosi paljon ja Svinubea on ihan älyttömästi. Mun on myös pakko antaa propsit Niantikille, joka oikeasti infottaa tällä hetkellä Twitterissä, jos niillä on jotain ongelmia servereiden kanssa tai muuta. Esimerkiksi eilen yöllä, kun porukka rupesi kirjautua tosi nopeasti tänne Pokemon Go:hun, että joo, täällä on paljon porukkaa, jotka yrittää kirjautua sisään, että voi olla ongelmia näiden servereiden kanssa. Ja tunnin päästä tuli ilmoitus, että hyvä, me ollaan saatu tää homma haltuun. Jyväskylän Tubetor nyt ohi tältä erää. Huomenna jatketaan Kotkassa. Sonevedelle eli Joonalle yöksi. Mä suoraan sanottuna vähän jännittää. Oi, missä on Jyväskylässä paras paikka pelaa Pokemon Go? Kirkkopuisto. Kirkkopuisto. Sinne me ei mennä, mutta siellä on parasta. Siellä on parasta. Tosiaan vaikka uudet Pokemonit on tullut, niin en ole kerennyt pelaamaan, koska tänään oli touri. Huomenna lisää. Tervehdys kaikille katsojille, jotka videota siellä katselee just nyt. Hei moi, tervehdys. Varmaan sä muistat ton niinku ulko. Uusi päivä, uudet Pokemonit ja uusi kaupunki. Nimittäin tänään lähtään Kotkaan. Huoltoasemat. Näiltä jostain syystä löytyy aina muutama Pokemon. Hämähäkki ja Talte. Heavy on kanssa semmonen, että niitä tarvii taas. Uusi kaupunki, uusi päivä. Tänään ollaan Kotkassa. Päästiin Jyväskylästä liikkumaan tuossa aamulla ja tänne tultiin. Nyt on hieman aikaa pelata Pokemon Go:ta. Tuossa on puisto lähellä, missä on pari lurea. Mä ajattelin, että sinne vois mennä hetkeksi istuskelemaan. Ennen Kotkan Tubetor-keikkaa. Pelaatteko te vielä tätä peliä? Et pelaa. En mä nykyään ole hirveästi, kun tila loppuu kesken puhelimen. Mä en tajuu tätä. Mitä siis sulla? Mulla on ihan sama ongelma. Siis mä en enää. Mä yritin lataa sitä uudestaan eilen, kun toi Gen 2 tuli, se kiinnostaa sitä, jos mä oon mennä pelannut kuukausiin sitä. Tää ei vaan suostu lataan sitä, koska mun puhelimessa ei oo tilaa. Ei mitään, mennään puistoon. Jumakaa, tää löytyy Beedrille. Potkii vähän vastaan. Ai hitto, muuten sattuu. Siis mulla on kaikki pallot loppunut, koska näitä Pokemoneja tippuu niinku joka kulmalta. Tässä on itse asiassa 3 lurea tosi pienellä alueella. Näitä on nyt tosi paljon, kun porukka pelaa taas. Mutta ei mitään hirveän mielenkiintoista ole tullut. Sentrettiä lähinnä. Mut kyllä mä toisaalta näitäkin tarvin, koska pitää kehittää. Mulla on enää 1 ultrapallo. Okei, no sitä mä en tuhlaa tähän. Mikä toi on? Sami, tiedät sä ton nime? Tähän tuli joku uusi. Tunnistatko, mikä se on? Tunnistan, se on Sunkern. Sunkern? Kyllä. Maissi. Näyttää se maissille, semmoselle ruskeelle sotamaalausmaissille. Tiedätkö, mulla loppuu pallot kesken. Mulla on enää niinku 1 great ball ja... Mitä? Ai toi oli huti. Okei, heitetään raspberryllä, saadaan se helpommin kiinni. Okei, mä otan tän nyt täällä mun viimeisellä ultrapallolla ja nyt mun on pakko osua. Koska jos tää on tässä, niin mä tuskin saan tätä kiinni. Tää on kumminkin uusi, niin mä tarvin tän. Okei, jäätkö sinne? Ole hyvä ja jää siihen. Se on mun viimeinen ultrapallo. Noi. Tältäkin reissulta saatiin 1 uusi. Tossa kehittyy popcorni myöhemmin. Kymenlaakso represent. Tää on ollut niin kiire viikonloppu ja tässä on ollut tää Tubetor painamassa. Niin mä en oo kerennyt kunnolla pelaa tätä Gen 2 vielä. Mua harmittaa. Nyt me yritettiin lähteä kesken lureen, koska meillä alkaa keikka ihan pian ja meidän on pakko mennä sinne valmistautumaan. Tällainen oli mun Pokemon Go -seikkailu silloin, kun Gen 2 saapui. Nyt on vielä luvassa tämän kerran uunituoreet Pokemon Go -statsit. Mun trainer level on vihdoinkin 27, eli se on noussut 1 leveli ylöspäin. Oli jo aikakin. Ja mä oon niin sanotusti kävellyt 352 kilometriä. Ja kokonaisuudessaan Pokemoneja mulla on napattuna 2914. Ja
mun Pokédex näyttää tällä hetkellä tältä. Tässä on joitain Gen 2 Pokemoneja, mitä mä oon nähnyt ja mitä mä oon napannut. Suurimman osan näistä nähdyistä Pokemoneista mä oon nähnyt nimenomaan saleilla, eli en luonnossa, mutta osa myös siellä. Ihan kauheasti näitä ei vielä mulle oo kertynyt. Tässä on mun kuuden kärki, jos katsotaan CP mukaan. Eli siellä on edelleenkin Viiksimato, Snorlax, Rhydon, Vaporeon, Flareon ja Gengar. Uusimpana tulokkaana CP-lisesti on tottakai hän. Siinä oli oikeastaan tän kerran Pokemon Go statsit. Tää video alkaa olla tässä, mulla on teille vielä tän kerran Pokemon Go kysymys. Mikä on harvinaisin Gen 2 Pokemon, minkä sä oot löytänyt ja minkä sä haluisit löytää? Kirjoita tonne alas kommentilla, kiinnostaa kuulla, että mitä oikein haluatte. Tiedän vähän, että mitä munkin kannattaa hamuta sitten, kun mä tuolla meen. Jos pidit videosta, niin jätä sille ehdottomasti tykkästä tosta alapuolelta. Me nähdään tulevissa videoissa joka puolella. Se on moro ihmiset! Ei ollut ihan... Plastiikkakirurgia on ihmeellinen asia.